Hello. Ja taas tehdään tätä. Koska vihaan itseäni. Huomaan. Eikin katsottuna, että tää vitun peli kaatui 10 vitun kertaa. 2 vitun tunnin sisällä. Kyllä ei mitään. Tänne. Yes, we did. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Tämä talteen. Äkkiä I'm not kamera. sure. Kiitos. I doubt it, sir. Näet sä muutoin tätä kohtaa niin tästä viime kerralla? Näin. Kyllä töissä. Jepo jee. Hey, Hyvin viiltävää työtä. you didn't notice this is an active crime scene. Back off. Toivottavasti kaatuu toset 10 kertaa tänään. Juu, What's your name, saapahan sir? nähdä. Curtis Craig. That your cubicle? Yeah. Detective Allie Powell. I'd like to ask you a few questions. Tallenna. Kiitos, Peippo. What was your relationship to the deceased man, Bob Arnold? Ei kun pitää muistuttaa Villeä tallentaa koko ajan. Did you like Bob Ainakin Arnold? sen asti, kunnes Jape taas tulee tänne. No. Just Jape läks meille. Tai niinku Antsalle. Who are you? Just a witness to your crimes. Who are you talking to? No one. Detective, exactly what weapon was used to do that to Bob? Weapons, Mr. Craig. Several X-Acto knives, a box cutter, and a heavy-duty stapler. Kuinka nää äänitehosteet? Mitä? Nää äänitehosteet. Why didn't you like Yeah. Mr. Arnold, Mr. Craig? He was an ass. He was a creep detective. He was a backstabbing sleaze. I see. Joo, kerro nyt kaikki motiivit, Craig. Stop it. You're obviously overwrought, Mr. Craig. We'll continue this another time. Good morning.
Good morning. Se vaan jättää... Curtis, I'm calling a sort of impromptu meeting at the Dreaming Tree. I think we all need to get out of here for a while. Yeah, okay. Peppo, jos mä olisin murhannut sen, niin olisin tehnyt näin. Jotenkin mä olisin toivonut, että paha Curtis olisi niin käyttänyt sitä vitun Bobia niin kuin vitun puheennukkena tai jotain. Hei, mä oon Bob! Toivottavasti Curtis ei tapa minua. Thanks for coming, everybody. A really tragic thing happened today. Tragic and horrible. If anybody should want to talk to a grief counselor, the company will make one available to you. I don't know what else to say, guys. I'll go get some drinks. It's so awful. Mitä? Can't believe it. Yeah. Siis tää koko... Guys, I don't feel real well. Tell Tom I had to go, okay? Sure, Trev. Sitä miten tämä tilanne hoidetaan. Firmas murhataan yksi henkilökunta. Poliisi lähtee kuulustelemaan ihmistä, mikä on hajoamispisteessä. Sanoo jo, hajo yksin siihen vähän pois. Joo. Poliisi jättää sen yksin siihen. Firman päällikkö vie kaikki vittu juhlat rinkeille raflaa. Onko me vielä vai näekö me tässä on 210 000 asiaa väärin tehty? No musta tuntuu, että ei se ollut ihan niin juhlasrinkin tarkoitus olla, vaan enemmänkin silleen, että nyt menee asiat huonosti, nyt tarvitaan jotain vähän vahvempaa. No joo, mutta ei vaikka esimerkiksi, niin ei joo vahvempaa, psykiatri jokainen turvaa. No sitähän se sanoi, että jos luulet, että on tarvetta, niin me firma järjestää teille niin terapeutin. Tarvetta. Tuossa tulee varmaan niinku vapaatakin. Vaan tässä pelissä ei... Kaikki murhaa jakaa juomaan. Mutta ei tässä pelissä. Huomenna mennään takas töihin, ihan kuin mitään ei ole tapahtunut. Firman virkistäytymispäivä vietetään nyt, kun on yksi vähemmän juotettavana. Juuri näin, Peippo. You really held it together when you saw Bob splattered all over your cubicle. Cool as a cucumber. Yeah, my head was in a really weird place. I felt removed, like it wasn't really real. You know, I never much liked Bob. No one did. No one deserved that. No one. Yes, he did. I don't know. What about Charles Manson? I mean, if it was good enough for Bob, it's certainly good enough for Jolly Charlie. Tallenna. Are you all right, Curtis? You're acting really weird. Oh, geez, I'm sorry, Joss. I guess finding disemboweled dead guys in my cubicle just throws me right the fuck off. Fine. Why don't you call me when you're done being an asshole? You know, I don't really feel bad for Bob. I think the bad karma fairy got him. Bad karma fairy, huh? She sounds like one dangerous bitch. Yep. She stomped on his head with her wicked 6-inch heels. Curtis, let's cut to the chase. I've told you how I feel about you, and you've put up your nice guy protest, but we're through dancing. Meet me at the borderline tonight. Borderline? What, the club? Mm-hmm. Never been there. Here's the address. I'll be there at 7. Don't disappoint me. Ja se paikka tulee myöskin olemaan jättimän... Where'd everybody go? Miesparka. Ostin rinkit kaikille ja kaikki vaaleksi viihtuun. Altokainen vanha ei voinut vaan katsoa Google Mapsista. Juuri näin, piti omistaa ihan oma kartta ja sitten etsiä se osoita sieltä.
Joo, onneksi ei. Jep. Tästä vaan tuli vaan myöskin mieleen, että kuinka paljon mä voin siitä, miksi se oli, Borderlineista näyttää, koska vaikka mä näyttää aivan saatanasti kaikkea sieltä, niin en tiedä miten paljon Twitch-sensuurit siitä tykkää. Hey, Mitäköhän rat tuolla girl. kuuluu? I don't suppose you know what the hell's going on, huh? Isn't it obvious? You're a psycho killer. Vittu, jopa meidän rottakin kääntyy meitä vastaan. Ihan paras. Tulee sitäkin paremmaksi. Caught dead. Leech therapy. Lobotomy is the answer. What the hell? Ketä nää on? Pieni easter egg. Devi-tiimi. Otan osa. Älä nyt, Krisu, ei tää niin paha ole. Now what am I thinking? It's not time for my appointment. Jaha. Missä tässä pelissä on kello? Mitä? Missä tässä pelissä on kello? Se vaan täytyy vaan olettaa, että löytää jossain kohtaa paikan, missä lähteä. Asioita voi olettaa ja ripsi. Vitun kyrvän perseen jumalaudan paska. Oi. Onko se nimi Puzzle yleensä? Juu. Kuulostaa ihan jotain Joonaksen suunnalta. Anteeksi, mitä? Kuulostaa ihan Joonakselta sopivalle. No joo, kuulostaisikin jotain sellaiselta, mitä se koittaisi pistää nimeksi, jos se koittaisi olla teennäinen. Okei. Kerro kuvasti, mitä vittua tapahtuupi. I didn't kill anyone. Of course you did. Phantasmagoria juomispeli juo joka kerta, kun peli kaatuu. Pystyisitkö siihen, Krisu? En. Kun mä juosin koko ajan, kun mä näkisin tän pelin. Now what am I thinking? It's not time for my appointment. Yeah. My appointment. Appointment. It is not yet time for your appointment, Curtis. No, it is not. Jaha, Wintekille. Aina hitto Jappelle meidän valkaturuukin. Why are you telling me this now? You were supposed to have those requisitions months ago. Yes. No? All right. Vincent, you are a murderer. A murderer? A murderer, a murderer. Yes, you are a murderer.
do you think you're doing here? I just came to pick up some work to take home. Are you out of your mind? You can't take anything from a crime scene. Get out of here. Jotenkin otin, että Curtis olisi kävellyt seinää vasten. Okei. Taas. Hi, Mr. Warner. This is Tom. We need you in the fourth floor conference room right away. Uh-huh. Nerokasta. Mikä se numero oli? 6, ei vaan 6996. Valokuvan aika kuukaudesta. Kamakris on reagoinut vähän sen edes. Jaa. Kelpaa. Tallenna. To the board of directors from B.A. Warner, R.E. Threshold. Gentlemen, good news. Our external sources tell us that Twintech is indeed the only company currently researching interdimensionality and its potential for earning profit. The Threshold project is the ramping up after almost 30 years of hiatus, but we expect to be fully online soon. There's have proof that the Threshold equipment is still running properly, although we have upgrades of the flux controls where necessary. We have not yet achieved synthesis of... Carpe diem. Seize the day. Yeah, well, seize this, Warner. Ooh, burn. Mitä? Kerrot meidän hahmoa. Mikä sen ongelma on? Sama kuin meillä kaikilla muillakin suomalaisilla, se vihaa töitä eikä pääse minnekään.
Tässä jossakin pitäisi olla avain, mutta auta armeijassa jos tiedä missä. Kuka Aku ei oo auttaas meitä. Ai silti tarkoita sitä, ettei kun... Ja mitä tarkoittaisi, koska mä en pääse täältä... Mä en saa just sitä, mitä on tarkoituskin. Koska tässä jossain sanoit, että avaa droveri, että saat avaimen. En mä saa droveria auki. On sulla joku steppi jäänyt sit. Ei ainakaan, että olisin huomannut, mutta... nappi. Jaa. Komediaa. Indeed, Ville. Komediaa. 12. Mikä ajoitus? Tiedätkö oikeastaan tämä kaatuilla ei haittaa niin paljon. Se on, kyllä se ärsyttävää on, mutta kyllä sitä jotenkin selviää. Niinhän sä luulet. Entä tässä vaan ärsyttää se, että toi vitun musiikki aina vaan pauhaa niin vitun kovalla.
Terveydeksi. Terveys, mikä vitsi. Mitä osia joku 30. Ja vielä haluatko tukehtuu koronaan? Mä tukehdun jo itseeni, Krisu. Vitun pikselin metsästys paskaa, saatana! Mitä vitun avainto? Mulla on joku, että metro... Eiku mitä? Ville, kuuleeko se ääni? En. Muuta kuin sen taustahummina, mikä mun kallossa aina kuuluu. Kui, mitä sä olit kuulevinas? Onko se Jappe sitten? Ei se kuin Peippokaan voi olla. Eikä Ville. Ja tuli vähän flashback, joku luuli, että Metroissa on VR-tuki. Ja tuli vaan mieleen, kun pitäisi pelaa se Metro Exodus läpi. Sama itselläkin. Pääsis vaan joskus kotiin. Riimasit se ihan loppuun asti sen Metro, vai lähtit se kesken sen? Taas jäädä kesken. Joo. Wow. Now what am I thinking? It's not time for my appointment. Hey, my man. Aren't you supposed to be basking in the warm fluorescent lights of Wintech? Nope. School got called due to murder. Bob Arnold got himself butchered like a pig in my cubicle, no less. No way. Yeah. Well, that is harsh, man. So, was Bob totally messed up, or what? I mean, was he like knifed? Exacto knifed and stapled, among other things. Stapled? Yeah. Holy shit. He must have really pissed somebody off in shipping. Aika kasuaalista. Juu, kasuaalimurhapuhetta. Emily Bronte Sex Chocolate Malt, Sheridan LaFaneuse Green Tea Ice Cream, Coffee, Tea, BS, Wines. Nah, I'm not all that hungry. So, like, were you totally grossed out when you saw Bob all cut up? Did you puke? No. No, I didn't feel much of anything. It's kind of like seeing a dead cat in the road, you know?
must have been in total shock, huh? That must have been. Oi! Voi vittua säikäytä. Mun piti ottaa se vitun loppu siitä vitun maasta. Eli se pystyy vaan lipastaa sun lapputaskus vai? Joo. Well, Ja, just ja, wasn't usually ja. in my office when I'm not here, Curtis. I was just, Let's say we cut the crap. You've been poking around in places you don't belong. Don't make the same mistakes your father made, boy. I would hate to have to lose you. sorry, Mr. Warner. Ok. Aika kasoista otti uhkauksen. No. Ainakaan hän ei tule tekemään mitään pahaa meille. Se on onneksi hyvä tietää. On se hyvä, että mulla ei ole heijastavaa ruutua, koska mä vihaisin nähdä itseäni omassa vitun ruudussa. Mietin vaan, että pitäisikö sitä niin juomapeliä muuttaa niin sillä tavalla, että on erilainen tyyli, millä se kaatuu. Jos ei ole tarpeeksi muistia, jos se vaan yhtäkkiä vaan pyörimään itsekseen, jos se vaan yhtäkkiä vaan kaatuu. Täysin samaa mieltä, Kersu. On ne kivoja pelejä sillä, että se poimii lappuun, niin sit pystyy vittua vaan lipastaa. Jep. Hyvin pelejä sellaiset. Hyvin sierravaista. Ilmanko se meni konkurssiin? Tämä ei mennyt konkurssiin, ne omisti Activision vaan. Tai korjaus. Niin ne omisti ekana Vivendi, jonka sitten nappasi Activision muistaakseni. Niin se taisi olla. Ota moukari mukaan. Maailman pieni reivi. Get away from me, you! You what? You monster? Well, I'm not the monster, Curtis. That would be your daddy. No! Yes,
committed atrocities to stir the stomach of Joseph Mengele. He wallowed in death. Mikä vitun syntiikkaklubi tossa tuli? Epilepsiahuone, juuri näin Peippu. Okei. Kotiin. Jos ei muuta, niin ainakin nyt se känninen kärpässyntikkapieno on muuttunut oikeaksi pienoksi. Ei mulla ikävä meidän kärpästä. Aha. Eli joo, tollanen me löydettiin siitä pikkukomerosta. Eikä ollut laatikko. Wood. Katso woodia. Threshold. Hetkonen, se taas on nyt 3... Hetkonen. Koitan vaan muistaa, että muistiks mä lisätä niin sen kaatumislaskurin. Pistetään nyt varmuuden takia. 13. Number 13. Onnen numero. Okei, Krisu, valmistaudu. Sittenkö kärpäinen tuli takas? Taisin nyt se soittaa vaan, miksi se tuli sillä fonia. Mitä tapahtuu? Pikkasin, että koittaisi päästä eteenpäin. Et ikinä usko, mitä tapahtui. Jalka kaatunut. How'd the stream go? Turpakei Discord. Ja 40 minuuttia ja 4 kaatumista. Yksi per 10 minuuttia. Sehän on jo vittu ennätys. Hyvää tahtia kaatuilee. Ai vittu! Noin, ja... Että Krisukin näkee. Oota. Kansio. Yöhame, mikä ikinä. Mekko. That's not gonna work.
Nyt Kossil... Vihdoin! Paljon kaivattua terapiaa. Curtis. Hello. I'm Dr. Harburg. Nice to meet you, Doctor. Nice to meet you. Go ahead and have a seat. Make yourself comfortable. So, what brings you here today? Well, I've been having some trouble dealing with things lately. I keep getting freaked out by, nothing. God. I don't know where to start. It's okay. Take your time. Talk about anything that comes into your mind. No glob. Kan? Onpas kyyninen ilme. What? My mother used to have a snowstorm like this. I used to think that must be what her mind looks like. All broken up. All those tiny pieces swirling around inside. She started hating me when I was about 6. Get out of my sight! Oh, Curtis, that was her problem, not yours. You were just a little boy. Joo. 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 Toi on se terapeutin pakupeippa. Toi tekee jo omia päätöksiä vastauksia ennen kuin sun kuulla Terinan kanssa. Joo, ja antaa neuvoja, mitä ei pyydetty. Look, no offense, but I am not very comfortable with this. Being here makes me feel like some kind of a wacko or something. You're not a wacko, Curtis. There's no stigma attached to analysis anymore. Your brain is just like any other part of your body, and when it isn't feeling well, not only is it okay to get help, but it's smart. You call me a smart. You freaking smart watch. I am a very clever boy. So did my daddy say until he got murdered. He wasn't very smart. Kaikki hyvin, Krisu. Ei. These are my parents. Don't they look happy? I think they were happy then, but I don't remember. It's not fair, you know? I don't remember any of the good stuff. I don't remember my mother ever hugging me or kissing me or just hitting me. I remember when she killed herself. A couple years later, my father was run down by a drunk in an old Plymouth. Oh my God, Curtis. That's a lot for anybody to deal with. Allena. I have a date with this girl from my work tonight. Her name's Therese. She is very sexy, and I don't know though. I'm feeling guilty because of my girlfriend Jocelyn. Well, do you feel like you're betraying Jocelyn? Yeah. Well, I mean, no. I mean,
okay, we agreed from the beginning that it wasn't exclusive, right? So I don't have any reason to be guilty at all, do I? Well, I think that's for you to decide in your own mind and in your own heart. But let me point out, however, Curtis, that guilt is a very, very destructive emotion. Just like how destructive you were towards Bob. Yes, Curtis, I know. Everyone knows you did it, Curtis. Just tämän takia mä tahdon, että tehdään FNP-peli, jotta meikäläinen voi olla mahdollisimman outo. Mahdollisimman oudot roolit. Ja outo plus pahis roolissa mahdollisesti. This was taken at our company Christmas party. I had a lot of fun that night, I guess. Looks like you're having fun. Who are those people with you? That's Trevor. He's my best friend, and that's Jocelyn. She's my Se sen paras ystävä, sit sen muija on Yeah, samassa firmassa duunissa. I've been keeping our relationship at work a secret. Are you in love with Jocelyn? Yeah, I think so. But I'm kind of attracted to Trevor, and that worries me because I don't know if I should be with Jocelyn. I don't want to hurt her, you know? Have you spoken to Jocelyn about this? God, no. No, because I have enough trouble opening up to her. You know, it's funny, even when we're making love, I don't feel totally close to her. I don't think I felt totally close to anyone. Joten katsoit Jocelyn, sitten Teresa ja nyt myöskin Trevor. Curtis, sinä mies. Tallenna. Dr. Harburg, I think that the company that I work for is conducting some sort of terrible illegal experiment. Take a look at this. My father was deeply involved. I have to find out what the Threshold Project is about. Well, it's not impossible, Curtis. There have been huge corporate cover-ups over the years. Tuntuu, että sen olisi pitänyt ehkä lisätä jotain tohon, mutta you know. Niin, carry on. Niin, tohtori, mitä? Onko sun lause joku pointti? On ollut paljon niin yhtiöpeitoksia, joten niin. Jatka, ole hyvä ja jatka. Älä lopeta se hiusten koskettelu ja jatka. Ehkä aika nukettaa tää kyllä. Joo, pahempaa kaupunkia ei ollut sitten Harvesterin. Ja Harvesterissa olisi pääsi murhaamaan. Oh, damn, this is hard. No, ja sitä paitsi Harvesterin pystyi edes pommittaa. Not long before my mother killed herself, she Sori, ei Harvester, Harvest. started dressing me up as a little girl. Pretty dress. It just doesn't matter. Doesn't matter how I dress you. You'll still be a monster. Pretty little monster girl. Monster. Oh, Curtis. You have to understand that the problem was entirely hers. You were an innocent child.
Ok. Ja 1, vähemmästäkin tulee skitsofrenia. 2, tos kuulosti siltä, että sen olisi pitänyt jatkaa jollain tavalla. Niin, kaikki nää jää kesken. Ja minä koitan varmistaa, että näin ei jää kovinkaan pahasti kesken. Tallenna! So, do you think that my mother dressing me like Barbie has anything to do with my being attracted to Trevor? No. No, Curtis, I don't. Sexual orientation is genetic. However, the confusion that your mother instilled in you may be contributing to your disassociation with society. Okei, nyt ainakin edes kuulosti siltä, että se oikeasti päätti lauseensa. Tallenna! Nyt ei enää oteta mahdollisuuksia. We're saving like we're Jehovah's fucking witness. This guy I work with, Bob, was murdered today. I don't mean just shot in the head either. He was spread all over my cubicle. Oh my God, Curtis, how are you feeling about this? That's the thing, Doctor. I don't feel anything. I don't feel anything at all. Tallenna. Boksilla ei tee mitään. Avaimella ei. Tällä ei. Ja me käytettiin. It's kind of embarrassing, but that kind of imagery has always fascinated me. It's nothing to be ashamed of, Curtis. Have you ever thought about why you like images of bondage? Yeah. It's even weirder. I feel like the person in the picture is somehow being held together. Like they can't come apart with all that stuff holding them in. What? Fascinating. Go. Hello. Toi on se merkki, että terapiasessun loppusessio loppu. Mie tarvii terapiaa kohta tämän takia. Me too. Meittes keri kenkouluun. Hyny, sinun ei tarvitse tallentaa jokaista asiaa. Hyny, sinä et voi tallentaa tosiaan. Mun on pakko yrittää, tohtori. Ties milloin tää kaikki kaatuu. Murha, ei. Vintek, ei. Se onko sitten siinä? I almost didn't call you because Dr. Merrick referred me to you. He was my doctor at the hospital. Yes, I know, Curtis. Would you like to talk about your hospitalization, about Dr. Merrick? I'm not going to ask you anything specific about your hospitalization, but could you tell me if perhaps there was one single inciting incident that led up to it? Led up to your hospitalization? I don't remember anything about my hospitalization. I just, one minute I knew who I was, and then the next minute I had no idea. It's hard to explain, but my identity just came apart like old rotten lace. Siinä hullu.
Well, Curtis, our session's up, but I think we have a lot of work to do. How do you feel about coming back tomorrow? Give me more money. Okay, I guess. Shut up and come again. see you Give me then. more money. Thank you, Doctor. You're very welcome. Bye Have a bye, good walking evening. money. Ei edes ensi viikolla, vaan heti huomenna. Yes, you money man. Oh god. Ajattelin joka kerta, kun sä vaat Google Mapsilla kanssa soimaan. Mistä siellä tiedät, ettei se käykään soimaan? Hetkonen. Joskin. Sä ainakin terapian puutteessa. Ahaa, mä oon jo tehnyt täältä tämän kaiken. Ups. Okei. Get out of here. Get out of here. Mitä Hold it. vittua This is a siinä private meni? club. You have to know someone to get in. Mitä? Mitä sä... Huomaamatta, mitä tossa meni? Mitä sä puhut, Krisu? Vittua. Ei. Thanks. Kuka ei enää pelannut peliä? Mitä vittua? Sillä varmaan siemiä ja Jappe, kun me poistuttiin tästä pelistä. Miksi sä oot noin outo, Krisu? Kuka tuossa ovessa on? Sano sinä, että mene helvettiin siitä. Joo, portsari. Portsari. Joo. Joo, kato kun on portsari. So you know her name. Big freaking deal. Doesn't mean she invited you. Se on portsarin vaatteet. Show me some identification. Yeah, okay. Come on in. Don't get yourself hurt now. Vitun Judge Dredd and as an... Vitun Mortal Kombat musiikki. Mikä vitun boss effect täällä on menossa? Mikä vitun kontrakooppi täällä on? Spot the odd one out. Mihin ihmiset hävis? Liikaa renderoitavaa. Nyt ihmiset välttää yökupilta pois, kun ne vie liikaa renderointitehoa. Mikä tää musiikki on? Hän sanoi Mortal Kombat. Oikeesti eikö kuulostakin? Oh no, that's Paulis takas. Excuse me. Could you tell me if... Oh god. Wanna play? I could make you scream with pleasure. No thanks. But you. I mean that scream part. Amateurs. Tallenna. Excuse me. Oisit kussu niitten päällä. Ois pitänyt.
Väärä. Se on niin hämärä klubi. Get away from there. You have no business going into the pit. Minne? Mitä? The pit. Mikä vitun monttopomma siellä on? Mitä killi nää on? En tiedä. Hi, Curtis. I'm glad you came. Esimerkki numero 3, miksi minä en käytä Tinderiä, koska vielä silti tulee näyttämään vittu tollaselta, oli tilanne mikä tahansa. What kind of a club is this, anyway? It's an S&M club, Curtis. Do you need a drink to cope with the ugly truth? No thanks. I find this pretty intriguing. Oh, it gets better, baby. Listen, I have to tell you something. Jocelyn and I are pretty serious about each other, and You know what? I don't really care. Nice. Do you think you're the only one I'm seeing? You know, I used to bring her along sometimes. She's pretty cute. Esimerkki numero 5. Jos mie sitten vaan tuijotan vaan omia käsiäni tai jalkoja, niin sitten mie tuijotan niitä kuin murhaaja. Truth. I'm not being judgmental or anything. Hey, could I have a red shiny rubber? I just don't understand why people need to feel pain to have fun. Have you ever been whipped, Curtis? Have you ever been oiled down in candlelight and beaten with silk straps? No. You know, sensual pain isn't like hitting your finger with a hammer. It's intensely erotic. Ok. Mitä? Mitä nyt taas, Krisku? Mä saan haavauksen. Miksi sä oot toi vitun outo? What the hell won't kill me? I hope. Tää on Sierra-pelikortissa, ei sitä ikinä tiedä. That wasn't so bad, was it? Syy numero 6, mä oon aika varmasti aika vitun lightweightti. No niin, ei oo terästettyä. Ei voi kuulu sillä silmätipoilla. Tallenna. Right here. I want it. Curtis, I'm gonna enjoy watching this. Itse parhaan miehen asento.
Tuosta näyttää kyllä. Mitä? Sähkötainnutin, älä huolehdi. Congratulations, man, you're pierced. Hello! Hello? Tehdään salaset striimit kanssa. No ei nyt ihan niin sellaiset striimit. Ei vai. No... Äijä. Oh god, Jeesus. Aha, nyt meni etusalaset. Juu, en ota chanssia ainakaan Twitchin kautta. Ne oli pakko hypätä sivuun. Pari päivää sensuroida. Että katsellaan pornoa, okei. Juu. Näin käy vielä kohtaan yhden lävistyksen ja drinkin. Jep. Jompikumpi noista pelaajahahmo. Juu. Okei. Haluatko arvata kumpi? No varmaan toi, jonka naamaa näytettiin enemmän. Oh my god. Miten, tuleeko se raskaaksi? Ei, se sai lävistyksen ja nyt se vielä kestää niistä kipuja. Aa. Mitä sä oot, Jonas? Onko oikeastaan niin näprätä niin uutta lävistystä? Totta kai. Hyvä, että just tällaisin tuohon kohtaan. No ainakaan aika hyvä onnentua jo. En nyt sanois. Tää on 6. kerta tän session aikana, kun tää vitun peli on kaatunut. Ai jaa. Ja 16 kerta yhteensä. Meillä on kaatumislaskuri Twitchissä. No hyvä. 16 yhteensä, ootko sä pelannut tätä aiemminkin tänään? Joo, eilen pelasin. Ai jaa. Joo, Eilen oli kun Discord ei toiminut. Jappe oli eilen monotoninen papukaja, mikä sanoi Villelle tallenna. Jep. Tallenna. Nyt vaan otetaan, että sekin tulee. Tallenna. Tallenna. Okay. No jos sitä kadutti toi napalavistus, niin nyt ainakin se korjaantuu. Yeah. Taas sen jälkeen kun muutkin pie. Ok. Sitä kenties vähän enemmän body horror kuin se edellinen. Jep. Ok. Kukas nyt on murhattu? Curtis, my boy, why aren't you at work? Mr. Warner, right? Well, I thought that after Bob and all that we wouldn't... Well, you thought wrong, Curtis. Get those lazy bones on in here. Miksi kuulostaa Villeltä? When you are wrong. Ja reilisti toi olisi kyllä ääni, jonka mä aika varmasti pistäisin. Risu, my boy! Mikset sä oot vittu toissa? Ei sä taas työkaverin murhattu. Se kuulosti vähän siltä, miltä Ville kuulostaa, kun se yrittää matkia jatseita.
Toihin. Aha. Niitä on varmaan Twitchissäkin tää striimi, vai? Juu. Joo. Takas toihin. Miksi tossa lukee suomeksi anna kuvaus tallennukselle numero 3? En tiedä, jostain syystä Scam MV on suomeksi. Ok. I don't care about your productivity, Mr. Warner. You had no right to destroy evidence. I had every right to make this work environment safe and pleasant for my employees, Detective. This investigation would have been over in a matter of days. As it stands, your little redecorating spree may have cost you an obstruction of justice. Would you mind if we took this discussion to my office, Detective Powell? Fine. Fine. Jaha, mä missasin juttuja, mutta no jaa. Computer. Birds of a feather. Missed you. Hi, Kärsii. I kept we were wishing together last night, baby. I always feel safe when I'm with you. Do you think about me? I reply. Of course, I always think about you. Vapaus. Ville kun lähettäis viestin, niin se subjekti olisi ooo. Vapaus Memorial Service, member of the Wintec family. You are all invited to attend to company-sponsored memorial service for our friend and co-worker, Mr. Bob Arnold. The service will take place this Sunday at 9 a.m. at the Alfred Packer Chapel and Mortuary in Renton. The family requests donations in Mr. Arnold's memory be made to the Young Republicans organization. Tietenkin se vittu mulkkoulu republikaani. With the Winter World Types and passing Mr. Arnold, he will be missed by all sincerely P.A. Warner. Can you believe this shit? I don't believe this shit. Do you believe this shit? En mä tiedä, kyllä se P.A. Warner tuntuu ihan niin luotettavalta tyypiltä. Ooh, I'm still quivering inside from last night. Aching and quivering. When I think of you, I can hardly sit still. The cold porcelain, your hot mouth, your sweat, your taste. I thought you would be good, Curtis, but you were better than that. You were unbelievable, savage and sweet. Oh God, I'm sweating. Therese. Okay. From Mrs. Sausage. Sanoiko se Jape vai kuka se naisen nimi? Mrs. Sausage. Se oli Joselinia kohti. Jocelyn. Oliko se Lyymys, mikä se sana? En enää muista. Muistaakseni Jape. Saattoi olla Lyymys, mutta vahva muisti sanoi, että se oli Jape. Ja Mrs. Sausage. Mutta joo, hetero vastaus, hassu vastaus vai sarkastinen vastaus? Hetero vastaus. Jos mulla One Night Standin jälkeen tulisi tollain vastaus, niin tollain viesti, niin mä kyllä en vastas. Laita sarkastinen. Se aika creeped out. No onneksi niin näitä voi katsoa etsikäteen. Etheres, you should try your hand at writing romance novels. I was surprised you didn't mention anything about my monolithic tower of manhood.
Cancel, funny reply. Therese, you made me knock my desk over backwards. I was pitched attentive speak since the circus last came in town. This one I just can't think about rustling bone until it goes away. Straight reply. There's a good time too, but we probably should be talking about this over the email. Sarkastinen. Trevor B. Can you believe this shit? I can't. Here we are supposed to be walking away the day after a brutal murder. Right in our office. In your cube. Yeah, right. Admitted it was the murder of the magical human slugger boy. But hey, even he didn't deserve that. Kuten näette, olen minäkin hyvin järkyttynyt asioista. Krisu hymy perseeseen! Every time I think about it, I want to hold for a distance. Kuten näette, niin meikäläinenkin. All my water has sit too low with this one, don't you think? Trev, katsotaan. Hetero vastaus. No, I can't. It's pretty goddamn surreal. I keep seeing both baby roll my cube like it's world's biggest peanut butter and jelly sandwich. Not my GameCube. Go ahead and think about it, Trev. Practice is the only way you'll be able to maintain your standing on the Olympic projectile puking team. Go ahead, make me proud. There's a reply. Well, I guess it could be worse. One could have played Bob here for me. Excuse me, but you mind moving your liver for my keyboard? Thanks a million, old buddy, old pal. Ooh. Love you. Äkkiä pikainen exitti. Tallenna. Employees. Arnold P. Technical writer. Ei oo enää. Mä en teknisestä ostaa. Theris on ei niin... enää tekninen kirjoittaja vai? Mitä? Ei oo enää tekninen kirjoittaja se vai? Ei, se on nyt ruumis. Eikö se Teressä ollut se jonka kanssa sä äsken olit? Ei. Se Ville menit on niin vitu hyvin. Se vittu Ville ei pöydässä se, mikä pavauttaa faktat esille. Ei vittu, se on ruumis. Vittu current employment, vittu body. Cadaver! Se olisi kyllä ihan hyvä duuni. Ei tarvitsi hirveästi tehdä töitä. Ammattiruumis. Joo. Sillä on tapata mua. No jos ei muuta, niin ainakin sä sitten voit aloittaa uuden alan sillä. No. Trevor on... Chris on muuta edelleen ruumis. No joo. Paranee päin, mutta mä silti vielä ruumis. Okay. I thought we killed you. Yeah, but I got better. Joten Trevor on systems programmer. Mikä juttei. Theris, se joka tavattiin siellä klubilla on niin public relations. No, voi vaikka... No, katsottuna miten hyvin meni viimeillä, niin ei sinänsä ymmärtävä, että se on niin julkisissa yhteyksissä hyvä. Joo. Curtis, meidän tyyppi, tekninen kirjoittaja. Tom, unit supervisor. Jocelyn, purchasing. Wallen, vice president of research and development. Kuka sitten on niin pääpresidentti? Se on ylemmältä tasolla. Se ei varmaan ole employee. No ei, mutta... Miksi tuo arkiivi välähti? Koska tää peli tahtoi vähän vittuilla, joskus tuossa lukee, niin käsittääkseni, että Curtis menettää järkeensä lukee murhaa ja hirviä sellaista. Aha. Joten joku näistä silloin tällä välähtelee. Kuten näitä Archive tuossa äsken meni. Joo. Niin ollaanko myös se, joka... Siis pelaajako sen tappoi sen? Lainausmerkeissä se on niin esitellyt, että
Se joko tappoi sen tai sitten joku niin paha juttu tappoi se, joka näyttää Kurtikselta tai muuta sellaista. I can't concentrate on this. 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 Fenneman Tincture, Bob A. Fenneman. Foreign Documentation Product Fenneman. Canada, Albania, Mexico. Producer by Bob Arnold. Huijataanpa. Ah. Archives on department research project threshold classified. In these exciting early days of the Threshold project, we are delighted to report a marked stability in the Threshold pulse. Using the latest bullshit present technology, we are able to control documenting complaints using a reminder. Okay. Edward Gein. Gein. Juu. Joo, ok. Ed Gein. Ja yhtäkkiä ollaan taas mennyt Harvester-alueelle. Yeah. Hello Ed, I realized that you and your security have been very busy over the past few weeks, but I'm afraid going to have to make your life tougher still. I want to totally restrict access to the basement levels in Wintech, preventing entry by anyone and everyone but myself and the Threshold scientists. It simply wouldn't be safe to have employees venturing down there and possibly running into something that could cause them harm. I understand that this will entail reprogramming the entire basement security system, but I feel it is worth it. If, for some unknown reason, someone who does not have clearance should get down to the basement, you are encouraged to use whatever means necessary to prevent their access to the Threshold room. Any method you deem necessary, Ed. Our future depends on it. Sincerely, Paul. Joo, vois sanoakin, että tää alkaa olla pikkuinen appalling. Boring. Peter Sutcliffe in R&D. Sutcliffe? Sutcliffe. Onko se joku tunnettava henkilö? Sutcliffe. Hello, Peter! I was very excited to hear the news of the strange and unusual energy fluctuation in the Threshold. I hope, as you do, that this indicates increased activity and perhaps an impending success for synthetic synthesis attempts. Dr. Puakapalava has expressed concern, however, with the winter cherries might be unable to withstand the stress of unusual activity. I wanted to assure you that it will be taken care of, and immediately before a problem can arise. Please arrange a meeting with Dr. Balava and determine between the two of you that the new equipment is required, and it will be immediately obtained. In the meantime, I trust that the Threshold equipment is being monitored around the clock. Good luck, Paul. Desecration. Toinen juttu erillä.
Hello again, Ed. As my father used to say, there's an exception to every rule. An exception to the restriction policy I just sent you is an employee named Curtis Gregg. He is not to be allowed anywhere near the basement or the threshold. I want to make that perfectly clear. However, in the unlikely event that he should make his way down to the basement, he is not to be quieted in any, shall we say, permanent matter. Rather, he should be detained and Dr. Terence Marek should be called immediately. Dr. Marek will take Curtis away to a safe place where he will no longer be a danger to himself or to us. Curtis is a special employee. I don't want him out in any way. Sincerely, P.A. Warner. Onneksi sulla vartijalle herää mitään epäilyksiä? Tallenna. Mulla on ikävä mun papukaijaa. Nämä kaikilla. Trevor Barnes. Hey, bud. What's up, Weasel Boy? Oh, nothing much. I'm just sitting here 2 feet away from a murder site trying to be a productive little worker. Harsh. Hang in there, man. I'm doing my best. Harsh, hang in there, man. Good day. 6992. This is Jocelyn. Hi, baby. How are you today? I'm okay, Curtis. I'm still upset about Bob, you know. I know, Joss. Me too. Wish I could make it better. Well, thanks, baby. Thanks, baby. Grizzle has now disconnected. 6114. You murdered me. Come on, Bob. You're a murderer. A murderer? This is Curtis. Don't hang up on me, you murdering psycho son of a bitch. Come on, Bob. Tarpeeksi todistusaineistoa ei ole, että se oli minä. Hey, man. Can you believe they dragged our butts into work today? Yeah, the sensitivity is overwhelming. It was almost worth it to see that cop chewing on Warner's saggy ass, though. Yeah, that was pretty damn cool, wasn't it? It's too bad she didn't pistol whip him. Ooh. Mä tykkään tosta Trevorista. Hey, bud. How was your second date with a mysterious Jay, huh? A dud. Big time. I mean, once I got past the sexy eyes, the gorgeous cheekbones, I saw the squid beneath the skin. Oh, what a drag. You telling me? He spent half the evening picking apart Bela Lugosi's acting and the other half staring at his own bad self in the bathroom mirror. He doesn't like Bella? Mm-mm. Oh, well, piss on him then. Yeah. LGBT-peli 90-luvulta, oho. Niin, miksei ole vartti täällä jo ampusta ja telottaas näitä. Ja silti parempi LGBT-peli kuin mitä nykyään voi saada. Niin. Nyt on vittu kontroversial opinion. Mitä sä ette tehdä asialle? Kustaa Krisun päälle vai? Lopeta toi Seinfeld juokseminen ja pysy vaan siinä. But today I can't get the poor jerk out of my head. I keep seeing him splattered all over the walls. No wonder, bud. And he even keeps calling me. That was really nasty. So, you talked to anybody about it? Yeah, I went to this shrink yesterday. Dr. Harburg.
I'm going to see her again today. Cool. Se oli oikein rakentava keskustelu. Jos niinku huomasi, että kun kysyi sitä, että did you talk to anybody, se pelkäsi, että se joutuu itse olla se, jolle se puhuu. Niin, oot sä puhunut jolleen. Niin. Hello. Jotenkinpä toivon vaan, että Bobin pää olisi vaan tullut tuolta ylös, että mitäs vittua luulet? Oh. No. Oliko se kerta 7? Juu. Tai yhteensä 17. No. Älykkäämpi henkilö ehkä lopettaisi tässä kohtaan. Niin, älykkäämpi. Mutta tyyppi, joka vietti 3 vuotta Kouvolassa junamatkalle, niin minä en vittu lopeta. Hi, Trace. Hi. I sure had fun last night. How about you? Yeah. Yeah, I did too. You'll think of me every time you feel those bruises. Se vasta olikin rakentava keskustelu. Juu. Trace? Trace? Nyt tulee hyvin rakentava keskustelu. What? You want more? I want more. Curtis, are you okay? Think decaf, babe. Tuomas ei ole siellä. Nainen. Mitä, onko se tois? Hi, Joss. Juu. Hello, Curtis. Hello. Listen, I am so sorry about being such a jerk yesterday. I was pretty freaked out, I guess. We all were. It's okay. Riveting. Curtis, I tried to call you last night. Couldn't reach you. The phone just kept ringing and ringing. I'm sorry, Joss. I just... No, don't apologize. You don't have to answer to me. Do whatever you want to do. I know. I just unplugged the phone and I took a sleeping pill, okay? I just checked out for the night. Joo. All right?
Kyllä, erittäin uskottavaa. Tää meidän henkilökohtaiset ominaisuuksiltaan luotettava kurttukurtti. Ja rehellisyyden huipentuma. No, onneksi tällä ei tule olemaan mitään seuraamuksia. Ja eikö se just itse hyväksynyt sen moraalit oikein terapeutin sanat, kun niillä mitään vakavaa pitänyt alus olla. Niin miksi ne pitää nyt valehella, jos sillä ei ole mitään kiltiä? Yeah, rip him a new one, detective. I hope she locks him up with Hannibal Lecter. Etkin mainittu ja Hannibal Lecter mainittu. Musta kyllä tuntuu, että se Edkin oli kyllä enemmän vahingollinen, mutta you know. En usko. Kyllä aika varma, että se oli tarkoituksella. No joo, hyvin paljon mahdollista. What? The hell? It's been plastered over. They're trying to hide something. No se on periaatteessa karottu se paikka läpi. Juu. No miksi se... Parempi kai myöhään kuin ei vittu yhtään. Siinä jotain muuta piltettu. Eikö sulla vasara paukuta paskaksen seinä? Ei olla ainakaan ehostettu, että vielä että sitten tekisi. Se muistuttikin. Vasara tähän naiseen. Se on paljon meemisi juttu. Aha. Värikäsi hyppypelästys. Yskadudalup, illaduladup, dingadunga dingalooda himbambo. I can't concentrate on this. Don't even think about going over my head, Tom. Don't even think about it. You're losing it, Paul. Next meeting of the board, your head is gonna fly. Don't you threaten me. You don't know what you're getting into. Oh, cut the dramatics, Paul. Your time here is up. You are a dead man, Ravel. A dead man. You are a dead man, Craig. A dead man. No, sick and wrong.
Karhuvuori. Nurse. Come on, everybody. Nurse, what am I doing? Why am I here? I don't belong here. Shut up, wacko. Chicken nugget. Tällä jätkällä on ilmeisesti paljon sanottavaa. Niin paljon sanottavaa, että koko vitun peli kaatuu! Kyrpä! 18. Juu! Se on paras streami ikinä. En ikinä uskoisi, että sanoisin, että mutta vittu Bethesda pelit on vakampia kuin tämä. No halmiten oli niin... Käypä hakemassa kahvetta niin kohta takas. Ai. Everybody in the pool! There's my taco salad! There's a... Give me the Cheeto! I got you! Fruit Loops and Cheerios! Take one! I love you, baby. Arabella Haunted went to... Jollakulla oli hauskaa tämän kanssa, en vaan tiedä kenellä. Happy birthday, baby. Minä ennen kesäkuun alussa. Where's my latex? Mitä kesäkuun alussa tapahtuu? Musta tulee 30. No niin. Joo. That's my baby. Disco dance. Tallenna. Pizza. Yeah. Quiet in the back of the room. Niin se on. Jep. That's my Barbie doll. Vapaa nyt ei käydä nää kaikki läpi. Tasty bits of oats and chewy. Juu, niin minäkin, Kamu.
Okei. Takas töihin. Niin. 9/19. Nyt on nopein niin kuin toinen kaatuminen peräkkäin. Juu. Oho. Mulla on jotenkin outo tunne, että tää niinku pistää just nää jutut niinku se jokin erilliseen juttuun niinku muistiin, että kerääntyy. Ja sitten niin se sitten aiheuttaa sen kaatumisen, koska sillä ei ole varaa niinku pitää niitä muualla. Se on jotain. Tuo saattaa ehkä olla joku fiksi tyyli. Ehkä, mutta auta armis, jos minä vittu sillä löydän. On varmaan joku kansanjärjestys tai jotain muuttunut uusis ja sit se ei osaa, niin en tiedä. Ja se säilöö noit videoklippejä tai jotain, en osaa tiedä. Hyvä kun googlatte tonne Sick and wrong. crashit, niin aika moni sanonut, että vikassa puslessa ne niinku crashaa joka kerta, että ne ei pääse peliin läpi. No. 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 Hey! Stop that right now or I'll have you sedated. No. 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 Curtis, you've been a bad boy. I have to be punished. Where? Oi, ei tää alkaa taas alusta. I don't know. I didn't see. Did you see what happened? He just passed out. Come on, man. Come on. Curtis. Come on. Hey, here he comes. Here he comes. Hey, buddy. Come on, man. Oh, he's so Come pale. on. Come on, buddy. Come on. Come here. Hey, bud. You gonna live? Yeah, I'm okay. I was sure, Trevor. Give me the kiss of life. I don't give a damn what Paul said. I want you all to go home right now. I'm okay. Tom's right, Curtis. You better let him out. You're out of your depth. You look terrible, Curtis. Go home and get some sleep, okay? And definitely don't murder me. Okei, minnes päivälle nyt pitäisi mennä peli kaatumaan? Aha! Ome. Mä luulen sut mennä nukkumaan Borderlineen. Älä huoli, Kirsu, kyllä me sinne palataan. Vaikka uskon, että olet edelleen traumatisoitunut niin, niistä 3.
Hey, girl. Rats are so much better than people. No, you're the only one I can really count on. How touching, freak boy. Ja puhuu tolleen välillä. Relax, Craig. It's only Blob. The only thing that loves you. Uskaltaakohan vittuilla? Taas tosi kysymys on minusta, tietenkin mä uskallan. Miten musta tuntuu, että tässä voitaisiin yhtä hyvin vaihtaa niin Cortexen paikkani Joonaksen kanssa? Joo. Korvataan vaan rottani kanilla. Joo. Miksei? Joo, Tämä on tähän mennessä aika mun tyylinen hahmo ollut. Enter the revolting psyche of Curtis Craig? Hey! Eikö sano, että se on jokaisen kirjan lukenut 2 kertaa? Juu. Sitten se löytää uusia kirjoja. Ai, jos on tosi yhtä jossa kuin tonkin, niin kyllä siinäkin aina uutta luettavaa löydät. Kai tossa jos alle suomen kieltä. Tarvitsee kirjakauppaa tai kirjastoa, kun on respaava kirjahylly. Hävetään. Noin, ja... Tässä on tällainenkin. Noin. Verokasta. Ausun äly. Mitä tää musiikki on? Ihan kuin joku yrittäisi saada Twin Peaks vibaa. Ei ihan onnistus. Juu. Ei oo Angelo Badalamenti varmaan ollut säveltäjä tässä. Joo ei. Ja sanoisin, että Purpura ei toimi ihan samalla tavalla kuin niin Black Lodgessa. No. Haluatko Tukko selventää niinku mitä? Vai oliko tää tässä? Jep, ilmeisesti se oli siinä. Tää? No me ei saada lukea sitä vai? No, Juu ei. Peli. Piti vaan niin katsoa siitä mihin ilmeisesti, että mikä asia oli menollaan. 20! Eikö pelänä lukea? Juu ei. Oho. Älä linkuttele niin kovaa!
Bridget's Books is proud to welcome best-selling author Adrienne Delaney. Ms. Delaney will be signing copies of her latest book, Coping with Loss. She's pretty. Huomasitteko? Se ekan pelin päähenkilö. Juu, meinasin, että huomasitteko pojat, siinä oli viittaus. Jaa. En mä sen nimeä muista, mutta kun se sanoi, että se on kirjailija, niin se tuli heti mieleen. Että No katsotaan, että mä sanoin sen nimenkin ihan ääneen, niin... Joo. Tässä kun vielä muistan, niin pakko kysästä, mihin toi sun antama koodi on? Peliin. Okei. No, Steam vain. Okei, sen verran minäkin mietin, mutta... Oletan, että tää on peli just varma, että meikäläinen ei omista. Joo. Okei. Mä sain sen ilmoittajaksi. Okei. Sen tekijältä. Ja se ei ole lunkka. Sä sanoi heti suoraan. Olet sitä sen verran, jos sä olisit antanut mulle lunkapeli tuota kautta, niin mä olisin vittu kävellyt sinne tänään. Hello. Lyman! Jee! Mällyy. Hei. Mitä? Mällyy? Eikö mälly? Laitan toisen monitorin päälle, niin pätki vähän puuhelun kuluva. Mällyy. Joo. Mällyy. Hyvä. Tässä muuten hyvä, kun saavut, niin sähän olit näitä kryptoihmisiä, Lyman. Siis henkilö, joka keskittyy niin tähän kryptokurrenssiin, eikä ole niin henkilö, joka on tehty niin linjoista koodinpätkistä. Siis mä lämmitän taloa kyllä tietokoneella, jos sitä viittaat. Okei, juu. Niin, onko mielipidettä siitä, että kun Pad on ilmeisesti alkanut niin katsomaan niin, investointia niin kryptokurrenssiin? En mä tiedä. Se on kulottua avas varmaan. Okei. En mä ois kattonut kursseja tai mitään varmaan moneen kuukauteen. Se vaan lämmittää talo toi kone. Se on kallis patteri. Patteri, jolla voi pelata videopelejä. Niin on sekin hyöty siinä. Näin. Mietin, että miksi AMD ei ole ikinä mennyt sillä mainostuksella. Näin. Koska moni pelaaja asuu vissiin Amerikassa, missä on muutenkin aika kuuma. No fair enough. Niin siellä voi pelata videopelejä, mutta se toimii myös pahtoon. Niin kato, silloin kun sä pelaa sillä, niin siihen pitää laittaa ohjelma pyörimään, että se lämmittää itsekseen. Muuten se menee niin kylmäksi. Feeling some delayed nerves about poor old Bob. Yeah. I got kind of freaked out this afternoon myself. God, it was just so weird sitting there, you know, right where he got splattered. Mutta ei, on siinä myöskin yksi hyöty. Jos tahtoo, niin sitten paistaa kananmunan, niin sitten vaan pistää vaan sen päälle siihen. Joo, ei lähtis kyllä leikkimään nesteellä. No pistää sitten vaan paistinpannu siihen päälle. Itse asiassa tuli mieleen, että vasta valitin tuonne sähköyhtiölle, kun ne ei osannut ynnätä laskuja. Niin laittoi toisen laskun perintään, kun minä maksoin niinku myöhemmin tullut laskun. Niin nyt me kyselen sähköpostiin, niin mikä tää homma, että miksi ne osaa pluslaskua. Mä ajattelin, että me tiedän kyllä, että ei mitään pelaan terävempiä kynniä siellä, mutta kyllä tämmönen homma pitäisi osata, että pluslasku. Kiitos palautteesta, tuli vaan viesti. Tuo helvetti, nyt ei niinku... Kiitos palautteesta. Motivaatio niin nollassa. Mulla olisi niinku ongelma oikeasti, mitä te voisitte kehittää yrityksessä, niin ei vittu kiinnosta pätkään. Tulee vaan tämmöistä kylmää vittuilua takaisinpäin. Joo. Kiitos palautteesta, se on mennyt automaattisesti roskakoriin. Joo. I think I'll have a big potato. What? You remember my Aunt Emily? The one that lives in Arizona out in the desert? You're the one that likes the animals. Yeah, that's the one. She always tosses her dinner leftovers outside for the poor little woodland creatures, you know? Woodland?
Yeah, I thought you lived in the desert. Shut up, my story. So anyway, one time when I was there, she hauls back and she tosses this old, mangy, big, yucky baked potato outside. And it was beautiful, man. I mean, that woman has an arm like a pro ball player, and that spud just arced through the air until this sweet little bunny rabbit came hopping out of the bushes right into the path of destruction. No way. Way, afraid so. And that tater hit Mr. Bunny right between the ears. You know, for a moment it looked like a little brown German helper. I've never seen a bunny rabbit jump that high in my life. You think that's funny? That poor rabbit is probably in therapy right now. God. No, Curtis, I think that poor rabbit is fucking dead. Tallenna. Trev, seriously, have you ever had really horrible thoughts? Well, like what? Jape viipyy. Like wanting to kill someone? Niin, mä ollaan merkitty missä I papu. wanted to kill Bob. Kai se varmaan kaatui portaissa tai jotain. Fucking kill him. Mitä vittua? Kaatu portaissa sitten tuli teksti you die. Don't worry about it. Anteeksi, Phantasmagoria 2 ei ollut tarkoitus puhua sun storin päälle. Se kaatuu tuplat enemmän. Vittu, koko kone kaatuu. Ei pitäisi sanoa tota ääneen. Suuttuu niin paljon, että kaataa fyysisesti sen koneen. Vittu halkaisee pöydän kahtia. Okay, his name's Mike, and Tässä on se mitä virtapiiri. Pöydä kaatuu ja hiiri johtu puristaa Ville. Vittu, koko talo sortuu alas. Ohikulkija kattoo koiran kanssa, kun talo kaatuu. Kaatuu silleen puhtaasti, että kaikki vielä viereiset, mitkä tässä rivitalossa on, niin ne vaan vittu seisoo, mutta mulla vaan sortuu kaatuu. Ne pysyy meikäläinen vaan jo vittu maahan. Ville on kertaa rakea niin paljon, sillä niin kovaa nyrkin pöytää, että talo roma. Vittu vajoo maahan asti. Perustukset pettää. Vittu maaniela koko kohdan. Suopohjalla rakennettu talo. Ja yksi joku näistä vittu papoista vaan menee rollaattorin kanssa. Jaa, siinä meni sitten säkin. Odotan, että se tapahtuu aikaisemmin. Hello, Curtis. How are you? I'm okay, Doc. I can't help you if you lie to me. Fine, I think I'm losing my goddamn mind. Have a seat. Let's talk. On rehellinen. Let's talk. Jotenkin olisin toivonut, että se olisi sanonut aikana That's more like it, Curtis. Doctor, why did you want me to come back again today? That's not your standard policy, is it? No. No, it isn't, Curtis, but I can tell that we have a lot of work to do together. And I wanted to get the groundwork done right away. Is that all right? Fair enough. Kyllä, kun sitten lupaat vaihtaa viimeistään sun lauseet kunnolla. Ei voi luvata. En oikeesti eka kerta, kun ton kanssa juttelin, niin kuulosti, että joka toinen lause, mitä se sanoi, niin tuntuu, että puuttuu se loppukohta siitä. Ai jaa. On this date with Therese last night, I got my navel pierced. This S&M club on stage in front of a room full of people. Is that something that you wanted to do? I don't think so.
I don't know. I just wanted to be controlled at the moment, you know? I wanted Therese to do things to me. But when it was over, my feelings totally reversed. I wanted to control her. How exactly did you want to control her? It was weird. When I got off the stage, she was right there, and I just pounced on her, and I picked her up, and I took her into a bathroom, and we just did it. We just did it like a couple of animals. And how did she react to that? She absolutely loved it. I thought she was going to break me in half. Curtis, did you ever consider that maybe she was the one in control of everything? No. But you're probably right. Okay. Mm. Se on nopeat päätökset tuolla terapeutilla kaikkea. Joo. Ei ole ensikertalainen. Niin kuin, Missä kohtaa tuossa tarinaa se vaan totesi, että se olikin se, joka kontrolloi sua siinä Mä en kohtaa? muista, mikä tämän terapeutin ihan ensimmäinen lause, kun Villen kanssa mentiin tähän, mä sanon, toi ei ole terapeutti. No. Joo. Ja muista, mitä se oikein, jotain se tuomitsi tai päätti tai jotain. Mä ties heti. Tää on joku vihje, mitä ei pitäisi antaa tai neuvon. Joo. Toisaalta on Doctor, I myös think that this mahdollista. threshold project, whatever it was, got shut down a long time ago, but I think it's been... Sari Joonas, koita pidätellä sitä. In fact, I think it's back in full swing. What makes you think that? A whole lot of little things. Files I've seen, conversations I've overheard. I think it's bad, Doctor. I think it's something that no one has ever tried to do before. Now be sure you keep the difference between imagination and evidence clear in your mind, all right? Oh, you think I've been watching too much X-Files? X-Files. Yes. 90-luku. Viittaus. Ei Joonas olit sanomassa. Ei tää on mahdollista, että käsikirjoittaja vaan on Huono. niin, tai ei tiedä millaisia terapeutit on. Että, Ja muistutuksella tämä oli 90-luku. Silloinkin terapia oli vähän kyseenalaista. No joo. Mutta mä vaan jotakin muistan, että 90-luvulla oli jotenkin, että terapiakuvat ei sellaa, että se terapeutti nopeasti ratkoo sen ihmisen ongelmat, sanoo, että tee näin ja tee näin. Mikä ei ole ihan oikein mun käsittääkseni. My mother's hatred for me went way beyond humiliation and hitting. Mitä? She tortured me. She did things to me that you hear about happening in Chile and Nicaragua. How did she torture you, Curtis? Curtis! Come here, monster. Jesus Christus. What's under that crawling, slimy skin of yours? It's all right, Curtis. It's over now. She's gone. You survived it. You're here, Curtis. Aika pelottava täti. Niin siis oliko ton täti vai äiti vai mitä? Mä en kuullut sitä. Äiti. Jos sä menet sitä blondia, niin äiti. Joo. Ymmärsikö terapeutti? Niin sitä mietin myöskin. Yeah. I don't remember doing it, but I can't get the idea out of my head. I hated him. I wished he were dead so many times. I wish I could kill him. Well, that's highly unlikely, Curtis. Homicidal blackouts are extremely rare. Have faith in yourself.
8. Do you really think that you could do something like that? Yes, I think about it every time. Maybe. Homicidal blackout. Ja. Voi vittu! Pentti! 21! Ei kun Ventti, Blackjack. Kurttisin tuli just tajuminen, että se paljastui vaan mursuutteen. Ja yhtäkkiä se psykiatri tappoi sen. En olisi uskonut, että ikinä sanon näin, mutta nyt täytyy kyllä kunnioittaa Villen kärsivällisyyttä. Kuuliko sä, Ville? Sä osaat olla ystävällinen ja kärsivällinen. Hyvä, asioita mitä voi pistää sitten CV:seen. Että paitsi Joonosta ei ole kärsivällisyyttä, tää on vaan kovapäisyyttä. Usko pois, niillä on ero. Villelle tulee kohta Homicidal Blackout. Tuu tänne sanomaan Peippo. Ei se uskalla tulla, kun sulla tulee se Homicidal Blackout. I found this letter that my father left me. Listen to this. The Threshold Project is not in itself an evil thing, Curtis. But as long as it is in the hands of Paul Warner and Wintech, nothing good can come of it. It is beyond the scope. Jesus, Doctor, does this sound like a crazy man wrote this? I don't think so, Curtis. It sounds perfectly rational to me. I don't think so. Ei paitsi Joonas, kärsivällisyys on siis sitä, kun jaksaa kuunnella vanhaa naista monta tuntia. Kovapäisyys on se, kun koittaa lyödä päätänsä seinää, tai jotain uutta tapahtuisi. Aha. Mutta minä tiedän, joka 10 vitun minuutti. Kling! Tell me the truth, Doctor. Does insanity run in families? Yes, it can, Curtis. But that sort of mental illness is generally a chemical imbalance, and it's very, very treatable. Oh, God. Oh, God, maybe I've always been crazy. I mean, I can't remember big chunks of my childhood. You're And upsetting yourself, Curtis. Oh, Just God. try to relax and take a deep breath. You've got to stop it or I will. I'll kill you, you son of a bitch! Doctor, my father was murdered. Oh, my God, I never saw him dead before. But after they hit him with the car, they got out and they shot him. Oh, my God, they shot him. Curtis, a suppressed trauma like this can cause such great emotional problems. I think you'll start improving now. Kuulostaa, että se alkaa vähän jännittää. Journey to the dark side is complete. Dark side, Curtis, dark side. Minä itse heittää sitä lompakkoa. Sori, mä tiesin taas yhden... Sori, mä vaan tiesin, että oli niinku olemassa joku yksi easter egg, niin että saako se nyt tässä kohtaa asetettu, mutta ei. Hetkoen. The photos goes from the trees.
This is gonna sound really twisted, but sometimes I wish I could just live with Jocelyn and Trevor both. You know, Not Therese, fuck Therese. somewhere far away where no one would judge us and we wouldn't have to see another person. Many people have fantasies like that, Curtis. Just because it isn't standard behavior in our society doesn't make it wrong. Yllyttää Samari. Kohta se vaan sanoo, että hei, tapa kaikki muut paitsi ne kaksi. Niin. Sitten sä saat sen maailman. Yhtäkkiä... Onko se jollekin Putinin neuvonantajalle jo? Itse mietin paremminkin. Kaiken. Itse mietin vaan, että kuulosti enemmänkin joltain Hannibal Lecter-neuvolta. No. I had this experience with my coworker, Therese. The sex was savage. Consensual. All the way around? Oh, yeah. Yeah. But doctor, she brought out feelings in me that were frightening. I mean, wild, almost violent feelings. I felt like anything I wanted to do to her, anything I could dish out, she could take it. Reaktio oli. Ne kanssa alkaisi terapeutti kiihottumaan siellä. Joo. Kerro lisää. Katso naamaa, olisiko yhtään yllätys? Se näyttää vaan sisäisesti kuolleelta. Katsotaan jossain sisään oikeasti. After my mother started hating me, my father got so weird. He sort of withdrew. And he just kept looking at me with those sad, sad eyes. Did he protect you from your mother's irrational rages? He tried. Not hard enough. Oh, she hurt me. Oh, she hurt me so bad. I think we made some wonderful progress today, Curtis. I'd like to see you again next week, but please don't hesitate to call if you need to talk, okay? I will. Thank you, Doctor. Wonderful progress. Please don't hesitate to pay the double the sum. In today's session with Curtis Craig, I determined that the patient was delusional, possibly paranoid, with a potential for violence. He might also have some voices in his head. One he refers as Hyny. No. Kysy suosikkipaikkaa. Oh god. Therese isn't here right now, big time. Whatever, I want to come in anyway. Suit yourself. Ei, tehotrio ei ollut tässä. Pentele, Mortal Kombat musiikki on mennyt. Ekan musiikki tässä oli niinku Mortal Kombatista. Hey, You know, I think you'd be more comfortable in that yuppie bar down the street. Really?
Well, I think you'd be more comfortable in a sideshow. You know, I think I'm beginning to like you. Pitäisikö lisäsimme paskat tuolla ilman mitään? Ja kun näkee Seehon ekan kerran. Mä oon Seeho, vittu mä vien Hamina. Mä tykkään susta. Get the hell away from there, asshole. Ok. Indeed. Tää vaan neuvoo, että mene vaan keskustelemaan sen takia, että sen vittun yhden patronin kanssa niin pääsee puhumaan ja jaha, out of order, ei edes pääse käymään paskalla, mahtavaa. Oi ei, Plop on päässyt avaamaan radion. Lopista radio now. Who's there? Oh no, it's the Michael Myers. Oh no, it's the sexy Michael Myers. Therese. How did you get in? I'm a woman of many talents. Talents? Curtis, come sit down with me. Aletaanko syyttelee rikossyytteet? Joo. Have you been here long? Long enough to get to know your rat. She tells You're such a sweetie. She tells such interesting things like you're a murderer. You know, you really startled me when I first came in. That was the idea, Curtis. Do you break into people's apartments often? No. Only when I really like them. Therese, I don't want to be rude, but what are you doing here? Sekin tulee olemaan mun tekosyy Krisulle. Well, I didn't come here to talk. Well, what did you come here to do? Kohta taas tulee se hetki, että milloin pitää niin blokata Twitchistä. En pian. 5, 4. I'm not so sure about this, Therese. Good. Hetkonen. Mikä tuo hetkeksi muualle? Taas sun niskat on kunnossa Leeman. Tai korjaus, toivottavasti kaikilla on niskat on kunnossa. Myöskin, miettikää, oliko tuolla Kortiksilla koukut tai mitkä ikinä tuossa katossa jo heti valmiina, vai viettikö sitä aikaa vaan asettaakseen? Myöskin, mistä se tiesi, että katto tulee kantamaan häntä? Jaa. Liian monta kysymystä. Naaras, vastaa! On murtautunut tänne vähän muutaman kerran aiemminkin. Samaan aikaan kun nukkuu, eikä huomaa yhtään kun vittu porraa kattoa sen yläpuolella. Ihmettelee vaan aamuisin, että miksi mulla on sahapuru naamassa. Ja miksi tässä on outoja koukkuja katossa? Hiekkaa silmässä kuin herra aamulla. Ai saatana. Toivottavasti muuten betonikatto. This is getting kind of intense, Therese. Oh no, we're not even close to intense yet. No niin kauan kun ei näy tissiä tai penistä, niin kai se menee Twitchissä ihan hyvin. Sä kuollut ilme tuolla aiheessa. Mitä? Vähän kuollut ilme.
Vähän silmät vaan harrottaa. Katso ihan eri suuntiin. Blood. Mitenköhän toi ilme sanoo yhtään? Se varmaan koitti se... Vaihtoehdot poistu tai sänky. Therese, please, I want to touch you. I said be quiet, slave. Mitä vittua? Jos mikä tää nyt oli, siis tää likka murtautui tonne, mutta ennen sitä tuttu kuitenkin. Juu, tää on työkaveri, jonka kanssa ollaan käytetty siellä yhdessä baarissa, mistä oltiin äsken. Or we'll just have to zip up that sweet mouth of yours. Eli taas jätkää kiinnostavaksi. Boy. Would you like Täytyy be Slipknot band. Susta tulee tuus rumpali. Tai mikä se suomalainen versio oli? Mistä? Ei rytmihäiriö, vaan mikä se oli se, jotka on maskit päällä soittaa musiikkia. Tordi. I think you're a good boy, Curtis. A very good boy indeed. Vähän Half-Life. Most serious. Nyt ollaanko ollaan niin enemmän perheturvallisella asialla murhassa. Unfeeling and irresponsible actions endangered the mental and Tää tyyppi taisi kuolla nyt. No, spoilattiin heti. En mä oo nähnyt tätä. Mulla on vaan semmoinen viba, että tää kuolee nyt. Mikä oli sun eka vihje? Se on NPC, jota kuvataan tässä. Fair enough. Se yrittää tehdä whistleblowingia. On perussääniä tietokoneesta. Jep. What? What? Semmoista. Ajattelin, mikä hämetin työmaaivuriimisen. Jep. Ja Paypalta chatissa Heltin diskoporakone pauhaa läpi yön, mutta ei huomaa. Hello. Good morning, Mr. Craig. This is Rosalie at Wintech. I've been asked to call everyone in your department and let you know we don't need you to come in today. Why? There's been another murder, Mr. Craig. Who? Who was it? I'm not at liberty to say, Mr. Craig. God damn it, who? Who was it? It was Tom. Tom Ravel. Se oli nopeen luovuttama. Jep. Salassa pitovelvollisuuden pitäjä. Joo. Sama neuvottelu kuin aina asiakas kysyi, koska se on valmis. En minä voi kertoa sitä. Koska se on valmis. En minä tiedä. Kysy 3. kerran. 2 viikon Where were you last night, Craig? Perjantaina. Well, it's nice to see you too, detective. Come on in. Ei näytä yhtään epäilyttävältä. Paitaa päälle, kun vierailee käymässä. Se on, mitä sä koitit sanoa just? Minä ei tekään tiedä. Tämä on tosta herätysääni. Ei Grisum, miltä kuulostaa herätyskello? Kyllä se oli parempi se, kun kaveri meni What were you sitten doing laittaa last night between the hours of 8 p.m. tai and ilmanhälytyksen herätysääni. Se fiilis, kun sä sammutat sen, Really? tai laitat snoren How late päälle did eikä you ääni stay? loppu. Late. I went to bed, and then when I woke up, she was gone. Where is she now? I
don't know. Craig, I Vesivahinko. said, where is she now? I don't know. Theris ei She ollut probably kovin hyvä went home. niin I don't know where she lives. varaustöissään. 22. Jep. Tuli alas. Olisiko tää Tässä vaikka on merkki kaksi. siitä, että jatketaan seuraavalla kerralla? Tästä päästiin alkuun. Jep. No, huomenna kait lisää. Kuulostaako hyvälle? Ei, mutta antaa mennä. Mitä? Ei kuulosta hyvältä, mutta antaa mennä. Alright. No, kiitos niille, jotka kattoi. Jos ette ymmärrän. Ei no. Äidä. Ellure.